Velcast on täydessä kesäterässä, eli kuulijoiden iloksi tällainen pieni pikalähetys. Käydään vähän noita paria harjoituspeliä tuossa, kiinnostavia pelaajia, ja sitten tuota Petri Karjalaisen haastattelua, joka tuossa alkukesästä tehtiin. Ja paikallahan on tietysti kalpakannattamisen Metusalem Aleksi Puustjärvi. Hyvää elokuuta Etelä-Karjalaan. Kiitoksia. Kiitoksia samaa sinne parin sadan kilometrin päähän pohjoiseen, että kesä näyttää olevan kauneimmilla ja 25 astetta auton mittarissa oli tänään, niin mikäs tässä on aloitella jääkiekko kautta? Vieläkö siellä Toyota kulkee? Kyllä kulkee, että 456 000 tulee kohta mittariin, mutta sehän on vasta sisään ajettu. Se on vasta alkua. Kalpahan pelasi tuossa viime viikon loppuna harjoitusturnauksen Turussa. Kohtasi siellä isäntäjoukkue TPS:n. Sieltä tuli niukka voitto. Ja sitten seuraavana päivänä Hämeenlinnan pallokerhon, ja sieltä tuli sitten niukka tappio, ainakin numeroiden puolesta. Ehkä se pelin kuva nyt oli sitten, että siinä toisessa pelissä nyt ehkä ne numerot vähän kalpaa mairitteli. Kerkesitkö katsomaan näitä pelejä? No loosti täytyy tunnustaa, että en ehtinyt, että oli tuossa vähän muuta askaretta, kun tuli Pähkinäsaaren rauhasta 700 vuotta, niin piti just lauantaina, niin piti olla niissä karkeloissa sitten mukana kaiken maailman rajakiviä raaputtelemassa tuolla metsissä, mutta tulokset olivat ihan tietysti vähän ympäri pyöreitä, että niiden varaa nyt ei hirveästi kannata ehkä laskea, mutta aina se aina kiva voittaa TPS Turussa ja aloittaa kaus sitä kautta voitolla, ja vaikka sitten lauantaina tuli tappio, niin tulihan sinne niitä hyökkäyspää onnistumisia ainakin. Joo, itse tuossa Savon Sanomien striimin ääressä vähän noita mulkoilin, ja aika semmoista tyypillistä harjoituskauden kiekkoahan se oli, että kiekon menetyksiä ja sellaisia hupsistilanteita, missä vastustaja on yhtäkkiä läpi ajossa tai pari miehen voimin siinä maalin edessä, niin niitä sieltä nyt sitten tuli, niitä nyt tuli tietysti puoleen jos toiseen, että ei Kalpa siihen pelkästään syyllistynyt. Jos nyt vähän noita pelejä analysoi, niin vauhtia siellä oli ihan hyvin. Ja se pelitapa nyt, mitä nyt itse vaatimattomasti näistä asioista nyt amatöörin silmin pystyn sanomaan, niin aika samalta näytti se, kuin tämä mietti sen kiekko. Ja siinä kun tepsiä vastaan pelattiin, niin tuli vähän niin kuin, että olisi niin kuin peilikuvat vastakkain. Ja aika rohkeasti otettiin sieltä korkealta, että välillä niin kuin kolmellakin pelaajalla, että siellä saattoi olla kolme Kalpan pelaajaa siellä vastustajan niin kuin melkein sen maaliviivan ikään kuin toisella puolella. No ylivoima oli siinä ekassa matsissa, se näytti niin kuin aika suoraviivaiselta, ja sitten tuli ihan hieno ohjuri maalikin siinä, mutta sitten varsinkin tuossa tokassa pelissä eli HPK:ta vastaan, niin sitten meni kyllä hieromiseksi. Tietysti täytyy muistaa sekin, että siinä kakkospelissä niin Kalpa oli aikamoisella B-miehityksellä liikenteessä. Ja jos nyt sitten vähän näistä pelaajista, niin sinä olet vähän perehtynyt nyt näihin Kalpa uusiin hankintoihin. Niin ketäs mielenkiintoisia ukkelsoneita sinne on tällä kaudella hommattu? No nostetaan nyt tässä vaiheessa vaikka sellainen hahmo ensimmäisen, josta ei kovin paljon ole puhuttu, ainakaan tuolla yleisessä keskustelussa, kuin Leevi Sorvali. Eli puolustuslinjoille tuli
2002 syntynyt kaveri Tapparan junioreista ja siellä viime vuonna hurjat tehot A-juniorien liigassa yli piste per peli puolustajalle, niin nyt sitten hakee tota liigapaikkaa. 1+2-vuotinen soppari hänellä, pienikokoinen pelaaja, taitava kiekollinen puolustaja, niin hakee sitten liigakannuksia Pohjois-Savosta ja aloitti tosiaan kalppauraansa tuolla Turussa, niin kerropas nyt sinä, mitä jäi mieleen Top Leevin otteesta. No jos mut oikein muistan, niin taas pelata numerolla 46, joka on aika vuonna pyhäin häväistys, että Timosen Jussin numerolla siellä vaan niinku pelataan vailla mitään häpyä, mutta sanotaanko nyt näin, että oli ehkä isomman oloinen sillä kentällä, mitä nuo hänen pituus ja paino tuossa, että hän on 173 pitkä, ainakin Elite Prospectsin mukaan, ja vaille 80 kilone, niin oli jotenkin niin kuin semmoinen vantterama oloinen, mitä nuo statistiikat näyttää. Ei hän siellä minun mielestä niin kuin erottunut hyvässä eikä pahassa, että mun mielestä sai kohtalaisen paljon pelata ainakin siinä ekassa pelissä. Mielestäni ehkä vielä oli siinä tokassakin pelissä. Niin ei hänestä nyt mitään niin kuin ihmeempiä jäänyt mieleen, mutta sehän tunnetusti puolustajan kohdalla ei välttämättä ole huono asia. Arvoitko, joo, että hänellä ihan, häntä on kaavailtu ihan tähän liigaporukkaan, taikka siis kuusikkoon? No tuota, ehkä se kuusikko voi olla aika tiukassa, mutta ihan sillä jo katsotaan, että meillä on 11 puolustajaa, joilla on sopimus, niin Sorvali on ainoa raitin puolustaja, ja kyllä niitä raitin pakkeja aina siellä kyllä joukkueessa soisi olevan, että jos on pelkkiä leftejä, niin sitten semmoiset tietynlaiset variaatiot kyllä jää toteuttamatta, ja tietyllä lailla siitä puuttuu jotakin sitä puolustuksesta, jos ne on kaikki leftin pakkeja, mutta saa nyt sitten nähdä, että minkä tasoinen mies on lopultakin kyseessä, kun mennään kautta vähän eteenpäin. Et A-junnujen tai tuo nuorten SM-liigan taso on saanut aika paljon arvostelua ihan aiheestakin viime vuosina, että sieltä ei nyt suoraan ole niin pieni se loikka tuonne liikaa ainakaan vakiorooliin, mutta mielenkiintoinen tulokas kuitenkin, että varmaan siellä on hyvää scoutingia tehty muutenkin kuin meillä kahdella, jotka tekee sitä scoutingia lähinnä Elite Prospectsista ja sitten satunnaisia matseja, mitä nyt sattuu kaveria tuolla muualla vastaan tulemaan ja näkemään. No ketäs muuta? Sitten Ville Ruotsalainen, mitä muistaakseni noin vuosi sitten hehkutin, että hyvin esiintyi, niin hänellähän on, tai oli jo viime kaudesta sopimus, pelasi 6 liigapeliä ja sitten oli IPK:ssa ja pelasi siellä 5 matsia ja sitten kävi tuolla U20 MM-kisoissa ja pelasi yhteensä 10 maaottelua kiikaritehoilla nämä maaottelut. On varmaankin loukkaantuneena oli nyt sitten viime kaudesta ison osan, koska ei oikein pelasi tuolla U20 nyt sitten 26 peliä. Niin, kyllähän tuosta nyt mahtuu sitten kuitenkin se 50 matsia viime kauteen. Siinä on tietysti paljon noita maajoukkueen edustuksia. Oikein niin kuin semmoinen, sanotaanko, monipuolinen kiekollinen puolustaja. Tietenkin siinä vähän tuo pieni koko häntäkin rajoittaa, mutta tällainen taitava kaveri. Voisin kuvitella sen kummemmin tuntematta hänen lapsuuttaan sieltä Oulun seudulta, mutta vaikuttaa juuri semmoiselta tietynlaista kärppätuotteelta, että siinä on kyllä ulkojäällä pikkulapsena höylätty aika tiukasti menemään, että on tuommoinen kiekkotaitava puolustaja ja
taas on vuoden vanhempi, niin varmasti hänelläkin jännittävä kausi edessä, viimeinen vuosi sopimusta Kuopiossa, ja sitten taas katsotaan, että mihinkä suunta sitten vie, vai jatketaanko ensi kaudellakin tai sitten niin kuin vuoden päästä Kuopiossa. Mutta yksi tuollaisista pelaajista, joita kyllä kannattaa ehdottomasti seurata. Joo, en sitten tiedä. Tuossa nyt ei noista harjoituspeleistä osannut. Hän siellä luuti ihan ok. Tosiaan viime harjoituskaudella niin ajattelin, että hänellä voisi olla kyllä mahdollisuutta niin kuin liigassa näyttää kyntensä, mutta ilmeisesti sitten tuo loukkaantuminen, kun siellä nyt ilmeisesti on tullut jotain rikkonaisuutta, niin se vähän ehkä nyt sitten esti sen, että ei oikein pystynyt tuolla IPK:ssa antamaan näyttöjä, mutta nyt jos hän on saa ehjän harjoituskauden, niin kyllä mä sanoisin, että tämä ruotsalainen voisi kyllä ihan liigassakin nyt päästä kunnolla näyttämään, olisi ihan mahdollisuutta varmaan murtautua sinne kuusikkoonkin. Mutta no joo, siinä. IPK siinä tietysti, jos ei rahkeet riitä, niin käy varmaan tie. Varmaan tulee siellä pelaamaan, että kaveri täyttää kuitenkin ensi viikolla vasta 20. Sitten jos katsotaan tuota liigakautta, niin siinä nyt joudutaan varmasti kierrättämään aika paljon, loukkaantumisia tulee usealle pelaajalle, että kyllä siellä niitä pelipaikkoja on huomattavasti enemmän kuin se 19 plus maalivahdit, joka aina saadaan sitten jokaiseen otteluun merkitä, niin kyllä näytön paikkoja ihan varmasti tulee, jos on vaan näytön halua. Joo, ketäs muita sieltä haluaisit nostaa esille? No sitten voi ottaa vielä tietysti Topi Heiskasen. Viime vuosi yliopistosarjassa ensimmäinen kausi siellä Yhdysvalloissa, mutta tuli sitten kuitenkin takaisin. Pikkusen omat agentit kertoivat, että aivan putkeen se ei se Turun turnaus hänellä mennyt, mutta jäikö sinulla muuten mieleen? Ei jäänyt kyllä mieleen, että ei ole kyllä itse asiassa edes käsitystä, että pelasko ilmeisesti nyt sitten pelas, mutta ei sieltä kyllä, ei erottunut kyllä Topi Heiskanen sieltä. No sitten tämmöinen kuin Otto Jaatinen, pohjustappa meille vähän Jaatinen. Jaatinenhan on IPK:n kasvattaja ja tuli sieltä sitten muutama vuosi sitten Kuopioon. Tuollainen peliä tekevä sentteri ja hänellä kiinnittää tietysti huomiota se, että on ollut eri juniorijoukkueissa joukkueen kapteeni, että varmaan sellaisia johtajaominaisuuksia löytyy. Jaatinenhan on parina kautena pelannut jo Mestistä tuolla Iisalmessa viime vuonna, tosin vielä tuollaisilla kiikaritehoilla mentiin, mutta taas yksi tuommoinen esimerkki niin kuin pelaajapolusta, jota täällä Pohjois-Savossa ja Ylä-Savossa voidaan yhteistoimin kehittää, että näitä tarvitaan kyllä tällaisia paikallisia lahjakkuuksia vähän Kuopion ulkopuoleltakin Savon alueelta. Mielenkiintoista seurata, että minkälainen kausi Jaatisella nyt on sitten tulossa. Liigadebyytti varmaan siintää jo silmissä, 20-vuotias pelaaja, ja oletettavasti hänenkin palveluja saadaan seurata ainakin jonkin aikaa tässä. Ei ole mies kyllä raameilla pilattu, 170 senttiä ja 66 kiloa, mutta aika kovaa tehoa mätti viime kaudella tuossa Kalpan U20-sarjassa, 39 peli, 46 pistettä, tosin playoffseissa ei sitten paljon tehtailu. Joo. Kyllä. Mulla ei kyllä siitä on kuitenkin sanoa, vielä. Niin, siitä on kuitenkin vielä aika iso sitten hyppäys vielä sellaiseen vastuurooliin liigassa, että kehityspolut tänä päivänä niin ne monesti on sellaisia, että ne ottavat aikansa, ja ehkä se sitten on Jaatisellakin tuossa vasta ne vuoden parin päästä se
todellinen sauma. Kalpalla kuitenkin melko vahvat sentterit tuossa, jos nyt ei mitään ihan mieletöntä loukkaantumiskierrettä lähde heti alusta lähtien tulemaan, niin saattaa olla, että ne näytön paikat jää sitten kuitenkin enemmän sinne Iisalmen puoleen. En oikein tuota Jaatistakaan siellä, oliko mukana vai ei, niin ei kyllä sitä siellä huomannut, mutta onneksi tässä nyt on vielä aikaa muodostaa hänestä käsitystä. No, sitten. Ja sitten pitää ottaa se huomio, että Jaatisella nyt ei tällä hetkellä ole vielä sopimusta, mutta varmaan tuossa kuitenkin ajatuksissa mukana, kun oli harjoituspeleissäkin mukana, että en tiedä sitten, että mikä suunnitelma hänen varalleen, mutta ei häntä nyt siellä ehkä ihan huvikseen peluuteta, jos ei olisi mitään suunnitelmia nyt sitten jatkosta. Tai ehkä jonkunlainen tryoutti oli. No joo. No sitten on vielä yksi uusi hankinta, tai jos nyt Ville Ruotsalainen ei ollut nyt sinänsä uusi hankinta, mutta Aleksi Elorinne, hän pelasi tuossa Tepsi-matsissa ykkösparissa Lappalaisen kanssa, mutta sitten tuossa HPK-pelissä ei pelannut. Ja nyt täytyy kyllä ihan tylsä olla, että eipä mulla kyllä myöskään Elorinteestä niin kuin paljon sieltä mieleen jäänyt, mutta sinä voit varmaan kertoa vähän, minkälainen pelaaja on kyseessä ja mitä häneltä odotetaan. No, erittäin kokenut liigapelaaja ja menestynyt pelaaja Tampereen suunnalta. Muistetaan Tappara ja Ilveksen paidassa ja on mitalleja useampiakin sieltä. Sitten viime kausi Ranskassa ja sieltä sitten kesän alussa ehkä vähän yllättäenkin tuli Kuopioon, ainakin näin niin kuin fanin näkökulmasta yllättäen. Sanoisin, että on melkoinen vedenjakaja pelaaja kyllä tässä tulevan kauden joukkuessa, että kuinka Elorinen sitten onnistuu. Ja tietysti ne taidot, ja se semmoinen kokemus, joka on kertynyt vuosien saatossa, taidot on siellä toki jalostuneet, niin nehän siinä ovat pohjalla, mutta pikkusen semmoinen vaarahan tässä on Elorinteen kohdalla, että onko parasta ennen päiväys mahdollisesti muutaman vuoden takana tai mennyt muutama vuosi sitten jo umpeen, että kuinka paljon hänellä on annettavaa ja kuinka ison roolin hän pystyy tuolla sitten kantamaan, niin pidän pikkusen semmoisena riskialttiina hankintana kyllä. Niin, ehkä nyt pelaajaa, nyt en tunne, mieshän on pitkä kuin jääkaappi pakasti, että melkein 2 metriä ja painaa 100 kiloa, että varmaan sinne maali eteen niin kuin vääntövoimaa. Mutta että ehkä hänestä nyt tulee vähän tällaiset hankinnat mieleen kuin joku Mäkiaho tai Niko Mikkola tai tällainen, siis tarkoitan profiililta, että vähän tuollainen niin kuin vanhempi, no 33-vuotias, mutta kuitenkin, että on jo voittanut mestaruuksia ja on ikään kuin ne näyttönsä antanut, mutta sitten on vähän nyt tämmöinen, että välivuosi tuolla ja kysymysmerkki, että vieläkö pystyy niin kuin jotakin ihan tavallaan liigan huipputasolla tai ainakin niin kuin Kalpan top-pakkina antamaan. Että en tiedä, tuleeko sulle vähän tämmöinen samaa yhtymäkohta mieleen näistä tällaisista pikkusen niin kuin ehkä ehtoa puolella ja olevasta pelaajista, jota sitten vähän niin kuin yritetään uudelleen lämmittää vähän niin kuin vanhaa hernekeittoa. No, se vaarahan tässä on olemassa. Mutta sitten toisaalta, jos mietitään näitä meidän tällaisia Sorvali, Heiskanen, Niilo-Pekka Muhonen, nuoria puolustajia, joita tuossa on ollaan ajamassa sisään, Ville Ruotsalainen, niin kyllä sillä on hirvittävän paljon merkitystä siellä kopissa, kun pitkää kautta mennään, että nämä kokeneet pelaajat toimivat myös esimerkkinä siitä, että miten niin kuin ammattilaisjoukkuessa pitää toimia. Ja Elorinettäkään nyt en tietenkään tunne henkilötasolla tai tiedä, mitä hän nyt sitten siellä
vieraspelipussissa tekee, mutta uskoisin, että näistä nyt on kuitenkin sitten hyötyä sille yhteisölle, jota sinne rakennetaan, ja sitä joukkuetta ja kokonaisuutta. Niin, onhan siellä Lasse. Lasse on edelleen ja pysyy. Antaa varmasti hyviä vinkkejä. No jos nyt sitten, että nyt en aivan niin kuin Turolta vaikuta tässä analyysin kanssa, niin jos nyt sitten vähän käydään läpi, että ketkä siellä harjoituspeleissä omiin silmiin erottu, niin mun mielestä Kiiskinen oli aika terävänä, teki ihan hienon maalinkin, ja Mäenpää oli tuttuun tapaan niin kuin hyvällä liikkeellä ja pyöri siellä. Oliver Kapanen, se ei ole mikään yllätys tietysti, mutta mun mielestä serkkunsa Konstan kanssa, kun olivat jäällä, niin se toimi ihan hyvin heillä. Että niin, voisi kuvitella, että liigassakin tämä kaksikko voitaisiin pistää yhteen. No sitten Tavernier oli ihan mukava nähdä taas tuossa toimissa. Ehkä siellä hänellä oli niin kuin vähän enemmän vauhtia kuin ajatusta. Mutta kyllä mä sanoisin, että tällaiselle pelaajalle edelleenkin olen sitä mieltä, että tällaiselle pelaajalle on kyllä kalpassa käyttöä. Että tämmöinen hyvä liikkeinen, sitkeä ukko semmoisessa niin kuin palokuntakentässä, neloskentässä, ja sitten tarvii niin kuin jäädyttää peliä tai suojella niin kuin vaikka johtoasemaa, niin jotenkin, että Tavernier on niin kuin siihen. Eihän mikään maalintekijä ole, ei haittaa, vaikka tekisi niitäkin, mutta ja sitten Sakke Vallius oli mun mielestä aika hyvällä liikkeellä, mutta nyt sitten en sitä osaa sanoa, että mihin se sitten riittää, että tuossa pitää nyt vähän muistaa, että kun siellä on tällaiset pelaajat, esimerkiksi kun Colby Seasons, Jaakko Rissanen, niin on vielä ihan näköjään, niin kuin, että ei sitä liikettä siellä paljon vielä ole, niin siinä on tietysti helpompi loistaa semmoisessa niin kuin sen porukan keskellä, kun miettii, että ei siellä nyt vastustajakaan ihan vielä ole niin kuin täydessä vauhdissa, niin tämä vähän sitten hämää. Jaakko lanttaa siellä, no yhdessä tappelussa taisi olla siitä pisteet, että näytti vähän semmoista niin kuin luonnetta siellä, mutta muuten kyllä häntä tuskin huomasi. Sitten pitää sanoa, että Kasper Simon taivaalla oli aika pirteä ja siellä sai pyörittää ylivoimaa monta kertaa. Ehkä se nyt sitten ei vielä noissa harkkapeleissä, se ei loksahtanut se homma ihan silleen kohdalleen, miten se sitten toivottavasti myöhemmin. Mutta sanoisin, että hänellä on nyt niin kuin, hän on hyvässä kunnossa tällä hetkellä ja hänellä on kyllä todellinen niin kuin näytön paikka nyt seuraavalla kaudella. Et nyt pitää onnistua. Jos niin kuin menee homma samalla tavalla, että sellaista niin kuin viittavaille valmista tulee, eikä oikeasti niin kuin tavallaan se koko potentiaali ja hyöty sieltä tulee esille, niin sitten on kyllä on vähän niin kuin nähty kortti. Ehkä nyt en olisi välttämättä suoraan sanottuna halunnut Simon Taivalta nähdä enää kalpapaidassa tällä kaudella, mutta kun sopimus on ja mies täällä on, niin kannustamme ja toivomme hänelle tietysti 100% onnistumista. Niin, nyt jos katsotaan Simon Taivaltakin, niin totta kai odotukset ovat olleet edellisinäkin vuosina ehkä kovemmat kuin mitä on sitten saatu, mutta sieltä on tultu koronakauden 0 tehopiste Tapparassa, sitten seuraavalla kaudella 7, ja sitten Kalpassa 14 ja 24 pisteen kaudet. Niin onhan tuossa nyt tämä tuommoinen selkeä kehitys taival nähtävissä, ja kyllähän Simon Taival on jonkin verran parempi oli ja kypsempi viime kaudella kuin sillä edellisellä kaudella, mutta hänellä jotenkin ollut hankaluuksia nyt saada sellaista tasaisuutta siihen peliinsä, että tuntuu, että välillä mies vetää niin kuin todella hyviä yksittäisiä otteluita tai eriä, mutta sitten se semmoinen niin kuin 60 minuutin tai usean ottelun kestävä kunto ja tasaisuus, niin se ei niin kuin löydy. Että tahtoo vähän jäädä tuollaiseksi kikkamieheksi
Ja sitten on ollut ongelmia tuomareiden kanssa tai tuon vähän turha innokkaan karvauksen, että ottaa todella typerä olosia hyökkäyspään jäähyjä, niin sen kanssa on ollut kyllä tekemistä ja varmaan se sitten on vienyt terää myös siitä kokonaisuudelta, niin nyt on sitten se hetki, että ainakin Kuopiossa, että nyt nähdään, että mikä Simon Taival on miehiään, vai onko sitten niin, että ensi vuonna ura jatkuu jossain muualla. Tietysti saattaa jatkua muualla ihan joka tapauksessa, mutta... Niin vaarana on ehkä vähän tämmöinen Balázs Cseboka-efekti, että jotenkin niinku se, sen tietää, taikka sen voisi, niinku, tai ainakin ihmiset odottaa, että pelaaja puhkeesi kukkaan. Mutta sitten, no, 49 pelissä 10 plus 14 viime kaudella, niin huonomminkin tietysti voisi mennä, mutta ainakin henkilökohtaisesti odotan enemmän. Mutta sitten puhutaanpas hetki näistä uusista sopimuspelaajista ja näistä niin sanotusta kantavista voimista. Niin siellähän on Anton Karlsson, jolle kävi nyt sitten heti köpelösti. No joo, Carsonille olisi varmaan ollut aika iso rooli oman pään luutana. Hän teki tuossa muutama viikko sitten, tai ainakin julkistettiin muutama viikko sitten tämä jatkosopimus. Kalpalla nyt ei sitä vääntövoimaa perinteisesti aina ihan liikaa siellä joukkueessa ole. Nytkin sieltä muun muassa Juuso Könönen menetettiin Ilvekseen, niin tämmöisille vahvoille pelaajille olisi kyllä tilaisuutta ja tilaa, mutta jos näistä junnuista nyt sitten puhutaan, mistä, tai nuorista puolustajista, mitä tuossa mainittiin, niin tietenkin niin ensisijaisesti niin lähdetään sitten sieltä niin Heiskaset, Sorvalit, Niilo-Pekka, Muhoset, tämmöiset, niin heidän kautta täydentämään, ellei tuohon nyt sitten jotakin korvaavaa puolustajaa ole tulossa, että voi olla, että ei ole, jos kuitenkin sitten Carson on kevätkaudelle tulossa takaisin, mutta... Niin, taisi olla 6 kuukautta se arvio. No sitten toinen pelaaja, joka kävi vähän huonosti, niin tämä Stefanos Lekkas, niin taisi olla ekasta pelistä 2 minuuttia, niin mies saa kiekon naamaan ja jatkolla tilalle. Ja no sitten tuon, jos mä oikein muistan, niin sitten kuitenkin tuon toisen pelin pelasi, mutta sieltä kyllä meni nyt vähän semmoisia hupsmaaleja. Vaikea tuosta nyt on vielä sanoa, että minkälainen mies on kyseessä. Että täytyy vähän nyt odotella, että saa rutiinia tuossa alle ja sitten tiedämme, että onko hän mitat täyttävä kakkosmaalivahti vai täytyykö sillä nyt sitten, toivottavasti nyt ei tarvitsisi turvautua nyt mihinkään tämmöiseen hätävaraan Robin Raamiin, kaikki kunnia hänelle, mutta ei se mikään se optimaalisin vaihtoehto nyt ole sitten lähteä nyt joo, kyllähän... sinne maalivahtikaupoille. No ei ole, että kyllä siinä vaiheessa usein nuo vaihtoehdot, joihin Kalpan kukkarolla voi turvautua, niin ne on kyllä aika vähissä, niin kuin oli viimekin vuonna, että Lekkas on yliopistotaustainen maalivahti ja sitten melko rajallisia pelimääriä tuolla Pohjois-Amerikassa kausittain sen jälkeen. Viime vuonna sitten Tanskan sarjassa selkeä joukkueensa ykkönen ja voisi kuvitella, että pystyy pelaamaan sitä kakkosmaalivahdin roolia kyllä tässä liigassa ihan näiden statsiensa ja taustojensa perusteella, mutta ulkomaalaisella maalivahdilla on tietysti aina sitten vähän omanlaisia haasteet täällä, että kuinka sopeutuu sitten oloihin, että meillä on tässä nyt aika tuore tapaus yhdestä miehestä viime vuodelta, joka ei ihan parhaalla tavalla sopeutunut, mutta toivotaan mulla on Lekkasille onnistumista. Kovan ja jatkuvan päihteiden käytön, eli siis juon kahvia paljon, niin
tämä nimi muisti hävinnyt, niin en muista edes hänen nimensä enää, ja hyvä niin. Ei, kyllä, sitä, ei tule kyllä mieleen. Sitä miestä nyt muistella. No sitten meillä on Matias Kantner, joka on nyt tällainen tiedettiin, mitä saatiin hankinta. Oliko sulla hänestä jatkosopimus? Joo, oliko hänestä sulla mitään ihmeellistä vai? No ei ole mitään uutta, että ihan hyvä hankinta viime kaudella, oli heti mukana joukkueessa ja melko tasapainoisen kevään pelasi ja ilmeisesti sitten sekä seura että pelaaja olivat tyytyväisiä ja solmittiin tämä jatkosopimus, joten kyllähän siinä on takuu varma liigapelaaja ensi kaudeksi, että hänestä nyt ei tarvitse olla ensimmäisenä huolissaan. Niin, tietysti aiemmalla uralla on vähän heittelyä ollut noiden kausien välillä, että toivotaan, että saa nyt sitten jatkettua niitä tasaisia otteita ja semmoinen hyvä rooli tuossa joukkueessa löytyy. Eri joukkueella se nyt on ja eri valmennus kuin viime kaudella, että tietysti ei voi niin kuin sen viime kauden perusteella nyt ihan vielä niin pitkälle meneviä johtopäätöksiä tehdä, mutta eipä nyt ole mitään syytä uskoa, että hänellä nyt menisi mikään pieleen. Sen verran pitää nyt tietysti sanoa, varsinkin tästä Kantnerista ja Carsonista, niin itseäni hieman ihmetyttää tämä Kalpan tiedotuspolitiikka näiden hankintojen suhteen. Eli siellä aina vuodetaan nämä hankinnat kuukausia etukäteen, että suunnilleen kaikki Toivalla Essolakin tietää, että tämä on tulossa. Okei, no siihen on varmaan joku syy, mutta sitten tämä, kun se virallisesti julkaistaan tämä hankinta, niin aika pienellä profiililla ja huomiolla se niin kuin menee. Et mä en ihan nyt älyä tätä taktiikkaa, että mitä tällä haetaan. Et jotenkin voisi kuvitella, että sitä ei vuodettaisi sitä hankintaa, pidettäisi se niin kuin ihan visusti omassa piirissä ennen kuin se sitten tehdään se ilmoitus. Ja sitten kun se ilmoitus tehdään, niin se pitäisi tehdä niin kuin isolla fanfaareilla ja järjestää joku tällainen lehdistötilaisuus, missä komeasti nämä hankinnat julkaistaan sille, että koko maakunta ja koko suunnilleen pohjoinen pallonpuolisko tietää, että nyt Kalpaan tuli tämä Matias Kantner. Niin. No tietysti ei enää uusia hankintoja, mutta sopimus on uusi, että kyllähän siitä nyt sais mun mielestä jotenkin revittyä enemmänkin irti. No sanotaanko nyt, että tämä tietojen vuotaminen sopimuksesta, niin se nyt voi olla aika paljon muualtakin tuleva vuoto kuin pelkästään sieltä Kalpan toimistolta, että siinä on osapuolia, pelaaja, pelaajan perhe, agentti, tai sitten jotkut nokkelat toimittajat voivat päästä jyvälle näistä. Et se ei aina ole niin helppoa tuo voimassa olevien sopimusten pimittäminen ennen kuin se tieto tai ennen kuin sitä julkaistaan. Mutta siihen toki olisi syytä sitten kyllä pyrkiä. Et ajatellaan vaikka Elorinne, niin kyllähän se varmaan monelle tuli aika puskasta. Se niin, minun mielestä ei ole oikein hyvä merkki, että jos nyt tämmöinen vaikka satunnainen seuraajakin alkaa niin kuin kesän lopulla miettiä, että no niin, että nyt se uusi liigakausikin alkaa, että ketähän siellä on nyt sitten niin kuin uusia pelaajia, sitä pitää niin kuin alkaa kaivelemaan ja selvittelemään, ja, että no mistä se nyt löytyy, että aha, ai tämmöinen sinne hommattiin. Kyllä se pitäisi niin kuin minun mielestä jotenkin, onhan se nyt sitä seuraavan kauden ja seurankin markkinointia samalla. Ja sellaista tuoreuden niin tuntua siinä, että mikä syy minulla nyt on sitten niin kuin ensi kaudella ostaa se kausikortti. Niin kyllähän ne nyt on ne uudet pelaajat aika iso syy. No tässä tapauksessa tietysti vanhat niin kuin pelaajat, että onhan ne nyt nähty, mutta joo. Tässä nyt vaatimaton oma panokseni tähän keskusteluun, että kuulolla sillä toimistolla.
No, tästä taidettiin viime vuonna jo keskustella ja Anssi Lainekin otti esille, että kannattaa aina myös muistaa se joukkue, joka siinä on niin kuin taustalla, että siellä tehdään jatkosopimuksia, niin siellä on hienoja pelaajia, Jaakko Rissas ja Lappalainen, jolla on sopimukset valmiina siellä, niin tavallaan kuinka monta uutta kausikorttia sitten heillä voidaan myydä, vaikka ovat laatupelaajia liikaa, niin tässä on aina tämä, että tavallaan sellainen tietynlainen uutuuden viehätys saattaa sitten tuoda semmoisen jonkinlaisen boostin, jolla ei nyt välttämättä sitten aina ole kuitenkaan niin paljon merkitystä sitten siihen menestykseen, että Kalpan vahvuuksiin on kyllä viime aikoina kuulunut tämä jatkuvuus ja se tietynlainen runko, johon on pystytty rakentamaan, vaikka lähtiöitä on, niin on sitten kuitenkin se, niin kuin se pelaamisen perusta on olemassa siellä ja Peli-ilo. peli-identiteetti. Joo, täytyy tietysti totta kai pitää todeta, että aika samalla rungolla mennään, ja tosiaan sitä jatkuvuutta tässä on painotettu, joka on siis hyvä asia, että kyllähän tuosta viime kaudesta mielellään samalla linjalla jatkaakin. No, yksi iso muutos tietysti tähän joukkueeseen oli valmentaja, eli sinne tuli Petri Karjalainen Tommi Miettisen tilalle, ja haastattelinkin Karjalasta tuossa parisen kuukautta sitten. Minkälaiset tunnelmat sinulla itsellesi jäi tästä karjalaisesta noin niin kuin persoonana? Sanotaanko nyt sillä tavalla, että jos verrataan vaikka, otetaan esimerkkinä niin kuin Teemu Selänne, jonka sanomiset tuntuu nykyään kiinnostavan yllättävän paljon tuolla sosiaalisessa mediassa ja muuta. Että itse ajattelen, että tällaisella henkilöllä enemmän vaikuttaa se, että 30 vuotta sitten mies teki 76 plus 56. Että se on se hänen niin kuin se anti, mikä hänellä on sanottavana lainausmerkeissä, niin vähän niin kuin sama kuva, että se nyt se haastattelu oli aika lailla semmoista vapaamuotoista keskustelua ehkä Karjalaisen puolelta ja ehkä siinä nyt jäi sitten semmoinen kantava ajatus jotenkin ainakin minulle hieman niin kuin epäselväksi, että mikä tässä on tämä tuleva jutun juoni, mutta ajattelen sen taas sillä tavalla, että sitten siellä kun se kausi lähtee käyntiin ja tosipelit käynnistyy, niin se on se hetki, kun Petri Karjalainen näyttää, että mikä hän on miehiään. Nyt vähän tuonne sekava kuva jäi siitä haastattelusta kyllä, mutta en lähde kyllä tässä vaiheessa mitenkään niin kuin heittämään miestä bussin alle. No, sen voin tehdä minä nyt sitten varmaan silläkin riskillä, että mies ei tule 100 kilometrinkaan päähän seuraavaa velmieshaastattelua, mutta kyllähän se vähän haaleita velliä oli, että sen perusteella niin ei se oikein, sieltä nyt ei oikein erottunut sitä persoonaa, että mikä hänen visionsa on, mikä tulee pelitapa olemaan, mitä uutta hän siihen peliin tuo, millainen hän on valmentajana. Ikävä kyllä siitä puheenvuorosta ja siitä retoriikasta, niin ei kannattaja oikein niin kuin tiedä, mitä saa, kun valmentajana on Petri Karjalainen. Et mulle tuli sellainen olo, että sen haastattelun perusteella. No, sitten tietysti toinen näkökulma on, että hän vastaili kysymyksiin omalla tavallaan, oli oma itsensä. Ehkä suurempaa huijausta nyt olisi sitten niin kuin leikkiä jotakin muuta, mitä on. Että hän oli sellainen kuin on. Ja vaikka hän nyt sitten ei ehkä parhaalla mahdollisella tavalla sitä niin kuin, tai sanotaanko, että siitä puuttuu vähän tällainen mediaseksikkyys, niin kuin vaikka joku Sami Tervonen, kun se astuu mikrofonin ääreen, niin se sanoo, että se saatanan pytty kuuluu meille.
niin kaikki nyt ei vaan ole tällaisia, ja se pitää meidän hyväksi. Ja tietysti kun on tottunut tällaisiin suuriin persooniin, Sami Kapaseen ja Pekka Virtaan, vaikka nyt meillä esimerkiksi hänestä on oma mielipiteemme, mutta kyllä hän on niinku kuitenkin persona. Tommi Miettinenkin, niin. Kyllä hänellä on semmoista tietynlaista jääkiekkoauktoriteettia niin kuin on, mutta että Karjalainen nyt oli vähän tällaista, niin kuin ainakin sen perusteella vähän tämmöistä haaleita velliä, että ei sieltä nyt oikein saanut mitään irti, mutta kaukalossahan se puhe sitten tapahtuu, niin kuin sanoit, ja annamme hänelle reilun mahdollisuuden kaikilla sektoreilla. Kaikilla mausteilla. Mutta tosiaan niin se ei nyt ole mikään semmoinen A-studion vaaliväittely, jossa kaikki yrittää olla niin eteviä kuin ikinä pystyvätkään. Tämmöinen velkkäästä haastattelu, että et siinä tietysti niin, että fanille vastataan vähän niin kuin fanille ehkä kuuluu, tai miten se nyt on, että no me katsotaan, että mitä aika tuo tullessaan, mutta ehkä minua niin kuin kiinnostaa eniten se, että Karjalainen on ollut pitkään valmentajana ja hyvin pitkälti semmoinen niin kuin kakkosvalmentaja historia hänelle, niin mikä on se juttu, että minkä takia hän juuri nyt on sitten kypsä ykkösvalmentajaksi, että siihen toki tuossa vastasikin, että ei aina ole niitä paikkoja ihan niin paljon tarjolla kuin välttämättä haluaisi, mutta mikä se on se juttu, että miksi just nyt sitten Kalpa päätti sitoa panoksensa tähän mieheen? No se jää nähtäväksi. Niin, ja Kannu kotiin ja joo. Se on sitten siinä se vastaus. Ehkä se nyt joku tällainen, niin kuin, että yhteisöverkostojen rakentaja, niin sitten vähän niin kuin sellainen, että kyllä siltä päävalmentaja haluaisi kuulla sen, niin kuin, että minä tulin tänne voittamaan ja minä teen kaikkeni, että me voitetaan mestaruus. Että jos ei tule tänä vuonna, niin se tulee tämän 3 vuoden projektin päätteeksi. Niin sanotaanko, että se ei ole mun mielestä pelkkää retoriikkaa ja pelkästään semmoista niin kuin tyhjää puhetta, vaan sillä myydään sitä joukkuetta, sillä luodaan luottamusta, sillä luodaan mielikuvia siitä, mitä tulee, sillä luodaan mielikuvia kannattajille, yhteistyökumppaneille ja niin kuin semmoista oikeaa niin kuin semmoista visiota tälle koko hommalle. Miksi tätä ylipäätään tehdään? Ja mun mielestä ei ole mitään syytä tehdä tätä, jos ei siihen mestaruuteen pyritä. Ja mun mielestä ehkä Tommi Miettinen siinä viime kauden siis hävityn pelikanssarjan viimeisen pelin haastattelussa, niin heitti vähän tällaisen täkyn. Se oli mun mielestä aika jopa koskettavakin haastattelu, kun Tommi siinä jopa liikuttui kyyneliin melkein, mutta hän sanoi, että nyt on alettu ja uskallettu alkaa puhua tässä seurassa ihan oikeasti siitä mestaruudesta. Mutta siinä oli kuitenkin siinä haastattelussa se hyvä, että vaikka kaveri tulee niinku uutena puikkoihin, niin tässä ei ole kyse mistään sellaisesta, että nyt rakennetaan jotakin tuonne 2 vuoden päähän keväälle jotakin uutta tarinaa, vaan kyllä tässä halutaan heti voittaa näitä pelejä ja menestyä. Että tietysti olisi kaunis visio, että vaikka 2026 voitetaan mestaruus ja jokainen kivi käännetään tässä niin kuin ajattelen pelkästään sitä, että sitten 3 vuoden päästä keväällä ollaan hyviä, mutta se on nyt niin pitkä aika joku heittää tuonne jotakin vuosia, että kyllä tavallaan niin kuin sitten näitä tuleviakin tavoitteita kohti parhaiten vie se, että niitä pelejä voitetaan vaan tässä ja nyt ihan viikoittain ja tekeminen on huippuluokkaa harjoituksissa koko viikon ja se arki on semmoista laadukasta päivästä toiseen, niin se on se, mikä vie niitä pelaajia eteenpäin ja joukkuetta ja seuraa eteenpäin. Se taisi olla kovasti vihaamasi Raimo Summanen, joka sanoi, että jos meinaa niin kuin
mestaruuden oli se nyt maajoukkuessa tai seurajoukkuessa, niin se vaatii sen 3 vuotta, että ekana vuotena ajetaan homma sisään, toisena vuotena ikään kuin harjoitellaan sitä, ja sitten 3. vuonna, että on vasta se realistinen mahdollisuus voittaa se pytty. No, jos no kovasti vihaamaan. Kovasti vihaama on ehkä aika tiukka mutta, lausunto. Muistaakseni mutta... Erkka Westerlund on sanonut tätä samaa, että se on vaan kerta kaikkiaan niin kuin realismia, että sitä ei vielä ekana vuotena sitä mestaruutta tule, siis voihan se tulla. Jo varsinkin, että jossain, niin kuin, että Tappara nyt voi ihan hyvin voittaa tuosta noin niin kuin mestaruuden seuraavalla kaudella. Että, mutta Kalpa on niin kokoinen seura ja tällainen, missä niin kuin, ei ole... Siis että se vaatii niin kuin sen pitkäjänteisen työn ja ihan oikeasti niin kuin sen pelitapaan tavan niin kuin hiomisen sisään ja kaikki tällä tavalla, niin kuin, että se on projekti. Mutta Petri Karjalainen tietää varmaan Kalpan valmennuksen asiat paremmin kuin me, että jos hän sieltä lähtee niin kuin heti seuraavalla kaudella mestaruutta voittamaan, niin kyllä minä voin tuulottaa siellä mukaan ja ottaa kuvan pytyn kanssa ihan hyvin sopii. Ja tässä tietysti kannattaa aina jääkiekossakin muistaa, että vaikka on hyviä pohjia tehty, niin ajatellaan vaikka sellainen asia kuin, että meillä on ollut aina laadukas alivoimapeli, jos heitetään tälleen, niin kyllä se nyt on vaan silleen, että se laadukas alivoimapeli, niin se pitää tehdä joka kerta aina uudestaan, että se ei tule niin kuin ilmaiseksi. Mutta Karjalaisen työtä ehkä jossain määrin helpottaa se, että hän tulee organisaatio sisältä, tuntee seura- ja toimintatavat ja sitten tuo pelaajisto on aika lailla pysynyt viime kaudesta, että varmasti tuttuja miehiä ja niitä keskusteluja on siellä käyty jo pitkin matkaa viimekin vuonna, että mitä tuleman pitää, että eihän ne ihan täysin uutta juttua tuossa nyt tarvitse kuitenkaan lähteä niin kuin nollasta rakentamaan. Eri juttu oli sitten sellainen tilanne, että jos joku valmentaja jossain saa potkut ja sitten pikaa hälytyksellä hälytetään Raimo Summanen pistämään homma kuntoon, niin siinä voi olla vähän erilainen tilanne sitten niin, kuin tässä. Niin, jos katsoo nyt ihan realistisesti tätä joukkuetta, niin kyllähän se on aika hyvä joukkue jo nyt, että siellä on ne peruspalikat kunnossa, että maalivahtipelistä tämä ei jää kiinni, jos vaan jatkolla pysyy terveenä, siis odotamme häneltä nyt todellakin niin kuin suuria asioita, 100% torjuntaprosenttia vähintään. Siellä on näitä pitkään jo seurassa olleita pelaajia, Jesper Mattilaa, Aapeli Räsänen, Oliver Kapanen on taas vuoden vanhempi ja parempi. Siellä on Benjamin Korhonen ja Elias Koponen, jotka on niin kuin ihan viittavaille, että murtautuu sinne liigatasolla niin kuin seuraavalle tasolle. Jaakko Rissasesta nyt ei ole mitään niin kuin viitteitä, että hänellä niin kuin vauhti tai ehkä luisteluvauhti nyt voi vähän hyytyä, mutta tehot ei hyydy mihinkään. Kiiskinen näytti erinomaisen hyvältä tuossa harjoituskaudella. Ja Juuso Mäenpää on myös semmoinen pelaaja, että häneltä odotan niin kuin jo ihan sillä tavalla, niin kuin, että en mä tiedä, miten tuosta nyt voi enää parantaa. Puolustuspää, no joo. Niin, puolustuspää nyt on ehkä semmoinen, että tuo Carsonin loukkaantuminen on ikävä juttu ja Kolhu. Mutta sitten Jesper Mattila, Lasse Lappalainen, Hugo Galle on semmoisia luotettavia sissonssi, niin se on niinku semmoinen ihan hyvä luotettava peruskalusto siihen, millä ollaan aika aiemminkin pärjätty. Että en mä nyt joo, tiedä. Siellä, niin sano vaan. Siellä on tietysti kaksi semmoista isoa lähtiä, Max Jörts ja Juuso Könönen, kaksi erittäin tärkeää laitahyökkääjää jätti seuran keväällä, niin siinä on sitten miettimistä, että kuinka nämä palaset täytetään, että monesti tietysti unohtuu sitten ehkä kiihkeimmiltä faneilta se, että kun joukkueen perusrakenne on nuori, ja niin kuin tuossa äsken luettelit noita pelaajia, nuoria pelaajia valtaosaa, niin ne on taas sitten vuoden vanhempia, että sillä on hyvin suuri merkitys, että onko pelaaja 21 vai 23-vuotias.
niin kuitenkin tällainen Benjamin Korhonen vaikka, niin takuu varmasti menee koko ajan eteenpäin, halusimmepa me sitä tai emme. Tai sitten juuri vaikka, jos itse mietin sitä ensi kauden joukkuetta, että ketkä on semmoisia mielenkiintoisimpia. Tämä on suosikkisana, oli tämä mielenkiintoinen pelaaja, mutta tämä ilmaisu, Vuonna niin 2023 kaikki on mielenkiintoista. kyllä, tämä on erittäin mielenkiintoinen vuosi, niin Niin semmoisia kyllä. kyllähän Kapasen serkukset on nyt sellaiset, että Oliver on ihan niin kuin takuuvarma tekijä, että siitä ei ole kahta sanaa. Raja on vaan sitten siinä, että missä se raja on. Eli tämä on vielä epäselvää, mutta jos pysyy kunnossa, niin on varmasti ihan liiga eliitti pelaaja. Sitten monet unohtaa ehkä Konsta Kapasen, että on kyllä väläytellyt ja oli ihan hyvä. Tapparassakin pääsi maalin makuun. Ehkä se kerhoreissu oli aika lailla tuommoinen sangen vaatimaton, mutta sieltä on taas tultu kokemusta ammennettu ja hyvää kesää toivottavasti ollut Konstallakin tuossa alla, niin uskon, että nyt ainakin jossain määrin lävähtää Niin vähän niin kuin numerotulostakin. siellä oltaisiin Tapparassa ilmeisesti haluttu kyllä kovasti sainata tämä Konsta, että siellä hän teki lyhyellä visiitillään vaikutuksen ja oikeastaan niin kuin aika kova juttu, että vielä tuon, ainakin tuon vuoden täällä pelaa. Ja tosiaan Konsta näytti hyvältä tuossa Harka-peleissä ja serkkunsa kanssa, kun olivat samassa ketjussa, niin siellä tuli niin kuin jopa, no siinä ekassa pelissä ainakin jopa liukuhihnalta niin kuin vaarallisia tilanteita, että sillä nopeudella saivat paljon tuhoa aikaan vastustajan puolustus päässä. Ehkä nyt pari Kyllä. kysymysmerkkiä on tuo Aleksi Klementti, jonka jatkosopimusta ainakin itse tuossa jo kritisoinkin viime kauden lopulla vai oliko alkukesästä, kun se julkaistiin, ja sitten Aapeli Räsänen, että nyt sitten niin kuin Klementillä olisi syytä jo lyödä niin kuin ikään kuin läpi tai nousta seuraavalle tasolle, ja sitten tämä Aapeli Räsänen, niin suoraan sanottuna niin kuin alkoi jo välillä vituttaa se käsien levittely siellä aloituksissa, että No mies kyllä. heitti playoffseissa täysin. Pelastosin siinä niin kuin runkosarjassa välillä jo oli ihan niin kuin liigan, no johti pistepörssiä, niin nyt pitäisi niin kuin se käsien levittely ja puliseminen jättää pois ja keskittyä siihen peliin. Ja vaikka nyt on kuinka älylahjoilla siunattu, niin ehkä nyt sitten kuitenkin niin kuin käyttää siellä kaukalossa sitä älyä näin niin kuin ensisijaisesti. Jääkiekkoilijahan hän on. No joo, vähän jotakin huhua on kuulunut siitä, että ei olisi keväällä ollut ihan aivan parhaassa kunnossa, mutta jotenkin se vaan se Pelicans-sarja ja varsinkin se viimeinen peli, niin siinä paistoi semmoinen erittäin vahva turhautuminen, kun ei vaan tullut niitä onnistumisia, niin tai siellä ottaa viimeisen pelin ratkaisuhetkillä typerän jäähy hyökkäys päässä ja se jotenkin jäi siitä niin kuin kuvaamaan sitä hänen laskusuhdanteesta kautta. Et syksyllä tosiaan jonkun aikaa oli liigan jopa paras pelaaja ja sitten pääsi maajoukkueeseen tahti sitten vähän ainakin pisteiden valossa tasaantui ja ehkä putosi semmoiseksi ihan hyväksi pelaajaksi, mutta ne pudotuspelit kyllä jättivät sitten vähän hampaan koloon sitten, että ei vaan tullut niitä onnistumisia. Nyt taas katsotaan sitten viimeinen sopimusvuosi tällä hetkellä tai tällä erää Kalpassa lähdössä ja katsotaan sitten, että mihin tie vie ensi vuonna. Että vahvastihan huhut veivät viime kaudeksi jo takaisin tuonne Tampereen suunnalle, mutta teki sitten tämän 2 vuoden jatkosopimuksen. Ja erittäin iso tekijä tässä Kalpan joukkueessa, ellei se
kaikista isoin tekijä Niin, siellä alkavalla kaudella. joo, siellä ylivoimassa nyt on niinku suotavaa lapioida sieltä Jaakon syötöstä sitä kiekkoa reppuun. Se on tietysti hyvä, että on vielä yksi kausi sen takia, että jos olisi ne muistikuvat jäänyt tuohon viime kauden kevääseen, niin vähän kitkerää mielikuva olisi kyllä tuosta pelaajasta jäänyt. Nyt hänellä on mahdollisuutta vielä niin kuin kirkastaa se, ja tietysti ei varmaan sinun tai minun mielikuvilla ole tässä suuressa maailman todellisuudessa niin väliä. Ei ole. Mutta varmaan kannattajillekin ehkä hän mieluummin haluaa jättää niin kuin mukavat muistot itsestään tänne Kuopioon kuin huonot. No joo, että tietysti fiksu kaveri ja varmaan tosiaan itsekin se huomasi, että nyt ei oikein niin kuin peli kulje, mutta kyllä niin kuin pää pitäisi silti pitää kylmänä noissa, että semmoisiin tyhmiin jäähyihin nyt ei vaan nyt ole varaa ja varmaan tietää sen kyllä oikein hyvin itsekin, mutta jännä taas nähdä, että minkälainen aapeli sieltä kaukaloon tulee, että jos on parhaassa kunnossa, niin on varmasti aivan eliittipelaaja liigassa ja tuommoinen Eurohockey Tour on aika lähellä kutsutaan sieltä jossain vaiheessa kautta. Niin ehkä pitäisi nuo maajoukkue kutsut kieltää, kun siinä tuntuu, että kerta toisen jälkeen, kun pelaaja pääsee vähän maistamaan sitä maajoukkuetta, niin sitten takaisin tullessa on aivan paska. Niin, jos muistellaan Klemettiä, niin ei ole ollut sama niin, ei ole ollut samaa mies sen tuosta tyhmistä jäähyistä. Sen jälkeen. Joo, tyhmistä jäähyistä vielä sen verran, että taisi olla tuo karjalaisen yksi sellainen aika, että mitä jää itselle mieleen tuosta haastattelusta, nehän sitä painotti, että ne tyhmät jäähyt, niin ne pitäisi saada kitkeä, niin kuin kitkettyä minimiin. Ja just sitä, että olla tyhmä, niin olisiko se sitten ollut vähän piikki tähän, niin kuin, että se ratkaiseva ero sitten, että päästäänkö neljän parhaan joukkoon vai jäädäänkö sinne niin kuin puoliväli eristä tiputaan pois, niin se voi olla kyllä tuo, että pari tyhmää jäähyä pois, niin se voi tiukassa sarjassa olla ratkaisevassakin roolissa. Nyt sitten tietysti tuosta Kalpan kannaltahan olisi parempi, että mitä huonommille sijoille Kalpaa veikkailla. Mä en nyt ole katsonut, että miten ne on urheilulehdet ja ynnä muut on sitä Kalpaa veikkailla, mutta joku oli, että 12 ja tämmöistä, niin mahdollisimman huonoille sijoille vaan sinne niin kuin mielellään häntä päähän, niin sieltä on aina parempi sitten yllättää kaikki ja saa työrauhan, kun ei olla liikaa uutisissa. Niin, varmaan voisi kuvitella, että liigassa Kalpa tähtää aika lailla sinne, no tietysti kaikki tähtää kuuden joukkoon, mutta ylempään keskikastiin, että eiköhän siellä ole taas ihan todella pienet ne marginaalit sitten, kun keväällä katsotaan sijoituksia, niin voisi kuvitella, että esimerkiksi sijat 5-11, niin mennään aika lailla yhden kahden pisteen marginaaleilla sillä joukkueiden välillä, että se on vaan sille, että peliin pitäisi ihan hyvin olla jo syyskuussa kuosissa, kun ne pisteet sitten on ihan yhtä arvokkaita syksyllä kuin keväälläkin. Ja kyllähän tässä nyt taas sinne kuuden joukkoon pitäisi päästä, jos aiotaan huippumenestyksestä aidosti unelmoida, eli jos nyt lähdetään välierät tai mitallikiiltokin silmissä, niin kyllä sinne on erittäin hankala sääli playoffien kautta tai noiden villikorttipelien kautta sitten mennä. Nyt kun noiden playoffien maku on tässä koronan jälkeen päässyt, niin mielellähän sitä maistelisi uudelleen taas, ja viime keväänä oli tosiaan ihan poikkeuksellisen hyvä tunnelma tuolla hallissa, niin tätä kohti mennään, mutta nyt menee kyllä jo vähän tyhjän jauhamiseksi, että pistetäänkin lähetys pakettiin ja muuta kuin hyvää. Kiitoksia, että ensi viikolla sitten, tällä viikolla sitten jatkuu Kalpan pelit perjantaina Iisalmessa, perinteinen Ylä-Savon matsi siellä Kärppiä vastaan, ja sitten ensi viikolla
Tampereella kohdataan Ilves, eli kovat on haasteet ihan sieltä liigan huippujoukkueesta lähtien, niin tiedetään taas sen jälkeen vähän enemmän, että missä kohtaa mennään verrattuna näihin koviin kilpasiskoihin. Näin on, palalla. Kyllä, kiitti, moi!